Siinä on vähän tukkipinua taas. Kello on 5 aamulla. 159 takana ja se meinaa, että meillä. No mulla ja Armiskalla. Armeijan Pappiskalla. Ajatus katkesi. Siis vähän yli 300 polettunut. Mitä se tuli? Jos 160 ajaisi 3 kertaan, niin se olisi 480. Niin, ei se välttämättä olekaan. Se riippuu minkälaisen reitin sä vielä ajaa. Jos nyt pääsee siis maaliin, ei sitä kättiä koskaan. Vaan se mahtaa olla yön kylmin hetki tai aamun kylmin hetki. Aurinko taitaa olla justiinsa jo horisontin yläpuolella. Ja mulla ei nyt edelleenkään se yläkropaan peittona muuta kuin tämä pitkähihainen ajopaita, että varmaan joku sanoo sitä kiiksikin, mutta ei tää nyt ihan hirveän tultopia. Just se on arponut vähän, että pitäisikö sitä pistää jotakin muutakin vähän päälle, varmaan se olisi fiksua. Mutta jos se taas niinku puolen tunnin päästä jo lämmin, niin silloin ei kyllä tarvis. Mutta kun tää vaan kestää 2 tuntiakin. Ei se varmaan ihan niin pahaa kestä. Toivottavasti. Mutta tosiaan samalla kun sitten lämpötila nousee, niin alkaa myös pohjoistuuli yltymään. Ja tässä mennään niinku lounasluoteeseen. Aina pitää kiertää nuo väli-ilmasuunnat kokonaan läpi ennen kuin muistaa mikä on mikäkin. Joka sitä pikkuhiljaa muista semmosia. Joo, mä tuossa Elimäjoen jälkeen ajoin vähän taas omia reittejä ja valitettavasti kun mä olin ajanut jo pitkän pätkän sitä soratietä, mikä tähän oli merkitty reitiksi, niin joutui kiertämään vähän asfalttia pitkin ja se saattoi jopa niinku ajallisesti oikastakin. Voi, hyi Pekka. Mä kävin kiertämässä sitten varmasti pitemmän soratielenkulan sitten sen jälkeen. Mutta ei varmaan jää lyhyemmäksi. No nyt on 160 kilsaa, ja sitten mä kiertäis 3, niin tuli se 480. Reittihän taisi olla 470 tai 471, mutta täällä varmaan oikeesti tulee pikkusen enemmän reittiä tai matkaa kuin mitä se piirretty reitti on. Nyt mulla on taas tuossa 2 heijää kiinnikettä. Se rikkinäinen kiinnike on tankilla. Siellä on Marko ja Mikaela tuolla takana. Marko ei ole äsken kiinni ja ihmetteli, että miten helvetissä minä oon täällä. Enkö mä pitänyt taukoa ollenkaan pojan alueella. Lähdemme pitkään. En ole mitenkään hirveän pitkään, mutta se jää oottelemaan Mikaelaa vielä. Mutta eiköhän ne tuolta kohta ajaa mut kiinni ja ohi. Joo, sen verran kovia kuskeja ne. Joo, siellähän näkyy auringon säteitä. Ei ne varmaan vielä Pekkaa paljon lämmitä. Siellä aurinko paistaa. Vähän lämpöä, kiitos. Noniin. Joo, no mä mietin tossa, että on täällä nyt vähän vilipuna, niin tässä juomapullossa on jäätä. Kai tällaista ollut vähän pakkasta. Mietin ruveta hölskyttelemään tää hirveänä tätä. Tässä sieltä pyssyä. No, aurinko on noussut, mutta ei siitä tästä jos taas näki, että jos on ennusteessa kylmi lämpötila yöllä joku +7, niin se voi aivan hyvin tarkoittaa -2. Onko tää taas ihan nättiä? Kyllä vähän pidempäänkin väliin. 173 kilsaa takana, aurinko on noussut ja juomapullossa on jäätä. Ja mitäs muuta? Linnut karjuu ja luonto herää ja maaseutu herää. Ja hirveästi muita näkyy nyt tässä taas. Mikaela ja Markokaan ei ole vielä tullut ohi. Siinä seurantalossa ei vastaa. Jos alkaa pikkuhiljaa tuo aurinko lämmittämään, niin sulaas nuo varpaat. Vähän tuntuu se niinku käsivarsien puolesta, että on jo ehkä vähän lämpimämpi. Vastaanko mä kohta jo murhaastan
Aurinko paistaa. Unta mun. Täällä ois tarjolla vähän se semmoista Harvia Dolorosaakin, jos haluais tuonne mennä vähän isompaakin. 193 kilsaa ajettuna. Kello on 6.34. Mä tosiaan parikymmentä kilsaa sitten rupesin laskeskelemaan, että sehän olisi mahdollista ehtiä ajaa 200 kilsaa täyteen ennen aamu 7. Eli silloin tulisi ajettua kaikki ne taukoineen tuo 200 kilsaa alle 10 tuntia. Ja samalla saisi 200 kilsaa täyteen etumatkaa siihen aamustarttiin, kun sieltä kuumaryhmä lähtee 26 minuutin päästä liikenteeseen. Joo. Tuossa meinas välillä jo jossakin, olisi ollut 165 kilsan kohdalla, niin meinas jo vähän se energia laskia. Ja siinä ehkä vähän turhan pitkään tuli ooteltua, että söisi tai joistaa jotakin. Mutta siinä oli sen verran vilipone, että ei tehnyt mieli myöskään niinku hirviästi pysähellä tai hiastella. Toki olisi nyt voinut syödä ja juua ilmankin. Mutta sitten samalla kun on vähän vilipone, niin sitä haluaa pistää vähän enemmän tehoja, että tulisi lämpimämpi. Ja se on vähän vaarallinen yhdistelmä, jos energiat meinaa laskea. Ja tiedäthän tuolla jo opittuna, mutta eipä sinne kun jo pari pikkuhörppyä sokerikokista. Jumalauta, sokerikokista. No, huoltopisteellä ei ollut muuta tarjolla. Ei se mitään, kylläkin leipas. Oli varmaan ihan hyvä. Ja sitten se on yhden elovenan kaurapatukan, niin jaha, alkoi taas elämä voittamaan. Ja sitten söin tossa jo vielä yhden pikku marspatukkakopionkin vielä. Ja tossa ehkä 4 kilsan päässä tullaan Kasitielle. Ja en oo vielä kattonut paljonko sinne Maalahden kaupalle on, joka on siis ensimmäinen, joka auki ja 7 aikaa aamulla. Mutta kyllähän se kerkiää aueta ennen kuin minä oon siellä. On sinne sen verran matkaa kuitenkin. Täällä on myös ollut niin aika paljon muinaishautoja, hautakumpuja, jätihautoja ja tämmösiä. Siinä on taas yhdessä muinaishauvat. Minnes me mennään tästä? Me kaarataan tuonne oikealle. Joo, ei tuo tie kovin pitkälle jatku. Oliko siellä joku uro? Jaa. Täällä on taas vähän sen tämmöstä Harvia Dolorosaa. On tää nyt vähän smoothimpaa jo. Mutta vähän varovasti saa ajella kanssa. Mä laitan tuon toisen kään kanssa tuohon ohjaustangolla tekemään vähän tämmöstä materiaalia tässä. Tuolle puolelle. Onko meillä akkua? No on se vielä puolessa ehkä. Samoin on kepsissäkin ehkä puolessa. Tai vähän yli, tai sitten ei. Vähän paha sanoa. Ja puoli. Se on se ekaat 200 kilsaa ajettu. Ja 9 tuntia ja 53 minuuttia. Ehkä joitain sekuntia päälle. Alkaa lämmintä olla täällä. Varpaat on vielä vähän kohoamia. Eihän näistä kohta sulaa. Se on semmoista mukavaa mörköravelia kanssa vähän se yhdellä pikkutiellä. Tässä on oikeastaan tällä tiellä vähän aikaisemmin. Mutta ei taas paljon panertaa. Kohta sitä vois katsella vaikka, että paljonko tästä matkaa kauppaa. Mitähän sieltä saisi aamupalaksi? Olisikohan siellä jo paistopistityttyjä aamulla? Harvoin tulee käytyä niin aikaisin aamulla kaupassa, että tiedät onko siellä niitä, mutta olisikohan se nyt kiva jos siellä olisi. Ja vaikka joku Berliinin munki ja
rahkataskuntaa. Ei niillä maha olla semmosia. Se on S-Marketti eikä Lidl. Berliinin munkkeja toki. Tietenkin aika kovaa ois myös ne Hatsarin marjapiirakat. Tämä tänne mennään. Joo, mennään. Lakeutta. Tänne äsken kyltti Vaasa 25. Meillä taitaa toki olla reippaasti enemmän. Ollut kyllä kiva. Ihana nähdä noita Europelo 10 opaasteita. Porri jos 250 kilsaa. No anyway, S-Marketti tauko pietti. Siinä on aika paljon porukkaa paistettelemassa päivää. Kiva, että nyt ollut turista vähän pidempään. Mä pittiin taas semmosen vähän reilu 10 minuutin tauolla siinä. Pääsee taas jatkamaan matkaa. Joku tuleekin perään sen. Otin siitä täydennykseksi pari banaania, söin toisen. Löysin jonkun kolmioleivä. Ei ollut sitä patonkia, mitä mä olisin halunnut. Söin sen kolmioleivä. Ostin yhden kolapullon tosta. Teroa tietenkin, tai siis sokeritonta. Jotakin Rainbown kalaa ja pari patukkaa ja pari Berliinin munkkia, jotka lähti mukaan ja täytin vähän vesipullaa. Ei tullut kyllä kylmää vettä sitten, niin vaikka viikon ootti siinä, niin ei tullut. Tällä vaikka tosiaan tämä tuuli vähän yltyy, että kun ajaa tonne pohjoiseen päin, niin kuin tuonne päin. Ja kohta päästään siihen pahimmalle vastatuulipätkälle, eli Söderfjärdenin meteorikraatteri. Sitä innolla odotellessa. Tästä jotakin vähän miettiä, että mitä sitä söis kunnolla ja lataisi sekä tämän, että vähän ehkä kännykkääkin. Ei nyt kännykkääkään, kun sitä on yli 60 pinnaa akkua vielä, kun ei ole kovin paljon kuonnut sillä, kun on kuonnut tällä. Aika kiva. Mutta nyt on kyllä taas nättiä. Alkaa olla lämmintä täällä ja siellä joku sanoi tosiaan, että pakkasta oli ollut 2 tai 3 astetta. Niin kuin jo sanoin, niin +7 voi tarkoittaa -3. Ja sitten vielä, että kuinka kylmältä se tuntuu, niin siihen päälle. Saa vähän ajoviimaa sun muuta. Joo, nättiä maalaismaisemaa täällä. Alkaa tuuli yltymään. Alkaa tuuli yltymään. Päästään just sinne saatana meteoriitiin. Jep. Mutta nää vähän veikkaa, että niin se on meillä silti parempi kuin jollekin, jotka tulee vaikka tunnin parin päästä. Niin. Joo. Tää musta olla, että aurinko rasvaa kohta. Mä ajan se viime kesä, mutta mä käännyin siitä keskeltä sinne vasemmalle, kun siinä on se. Siinä on niitä planeetoita. Niin on. Joo. Nyt mennään suoraan sinne. Joo, mä ajoin sen ruskassa suoraan, niin nyt mä tajan kääntyy vasemmalle siitä. Ja mutkitella sieltä jossakin. Sitten tuli alas sieltä sitä mäkeä. Joo. Se on aika nätti. Ajoit sä samaan suuntaan nyt kuin mekin? Häh? Ajoit sä silloin samaan suuntaan kuin mekin vai miten? Kuin mitä me nyt ajetaan? Joo, mut nythän me tullaan sieltä niinku vasemmasta kulmasta siihen. Joo, ja ajetaan niinku pohjoiseen päin. Niin. Ja jos sä silloinkin pohjoiseen päin. Niin Joo, mä ajoin pohjoiseen päin siihen keskellä, mutta sit mä tulin alas sieltä sitä mäkeä siitä, niinku sieltä oikeasta alakulmasta. Joo, sieltä aivan. Joo. 12 yli 8 ja 224 jotakin mittarissa ja ollaan Samin kanssa täällä meteorikraatterissa taas. Siitä onkin jo, mitä siitä on melkein pari vuotta kun on viimeksi sitä käynyt. Silloin ei tainnut olla tämmönen vastatuuli, mutta nytkin se taitaa olla vasta vähän heräämässä. Ja tuolla näkyy tuolla vähän etuvasemmalla se pikku nippylä, mitä päästään kohta tunkkaamaan ylös. Mistäs meidän pitäis mennä? Tästä on varmaan se on tuo. Suora hyppely. Tästä näin ylös. Voi olla, että ei tällä välityksellä nouse. Eikö nyt portaa? Perkele. No tästä tulee kiva. Olisin saanut edes tunkata tuosta tuo. Noniin. Tähän mä tajan tarvita vähän käsiä sitten. Lähdetäänpä kantamaan.
Tämä se on kiva. Kymmenen metriä. Jaksaisiko vaikka 20 metriä ja pistä sitten tän kameran pois. Jos tuossa. Otetaan kamera pois. On tää. Niinku Sami tuossa sanoikin, että melko pöljää touhua. 140 metriä. Ei enää kovin monta askelta. 154 metriä. Ja valaamista. Olisiko se täältä? Se lähti Sami sinne. Musta tuntuu, että se on tuo polku tossa. Kun se taitaa olla kuule tämä polku. Kyllä vaatii jarruttaminen jo sen verran paljon, että se on tämä. Ei ihan tällä ajan nyt. Otsalla olisi kyllä kiva tykittää tätä alas. Uskaltaiskohan tää? Ei, tossa on tommosia kiviä, niin en mä. Otsalla olisi voinut ehkä uskaltaa tää ajaa alas. Pari tämmöistä kiviä. Ottaa vähän kiinni. No joo, jatketaanpa. Täällä saavutaan Vaasa. 242 mittarisen sen mennä, että ollaan yli puoliväli. Ehkä, riippuu siitä kuinka pitkä matka jätä. Miten se kulkee? Mikä? No pyörä. Hyvin se kulkee. Ei ole enää pitkä. Joo. Mutta tää meidän niinku vastatuuliosuus oikeastaan päättyi tähän. Onneksi. Lähetään sitten, ei se nyt kovin paha ollut. Pyörätie oli paljon paskempi. Mutta tästä tää on kiva tää rantaraitti kyllä. Sinne vaan. Joo. Täällä sitä mennään taas. Tuttuja reittejä. Vanhan Vaasan kanaalin varresta. Kohta ollaan majakkakiveellä ja sitten pääsee jää vähän matkaa taitorattaa pitkin. Sitten pääsee niille itsensä suunnittelemille pätkille hetkeksi, mitä ei ole vielä päässyt edes näkemään. Kiinnostaa nähdä miten ne on rakennettu. Onko sinne päin? Onko hyviä? Ja minkälaisia? Ainakin ne on varmasti parempia kuin mitä ne oli ennen. Tulen tänne näin, moro. On tätä kivaa aikaa. Kiva, että tässä nousemaan ylös. Ei varmaan pääse tälle. Ei nouse.